Se laitteisto ja myös oluentekotapa on hyvin brittiläinen. Mosbrun laitteisto, jossa kertakeitto on maksimissaan 400 litraa, tarkoittaa sitä, että valmista tuotetta me saadaan yhdestä keitosta niin loppupeleissä ehkä 300 litraa, ja tämä me pystytään tekemään 2 kertaa päivässä. Se prosessi itse asiassa kestää 10 tuntia, että se saa alkaa sieltä jo. Jos te katsotte, jos teillä on tämmöinen, se alkaa sieltä, mä en sen enempää lähde tätä käymään läpi, mutta jos se alkaa niin siitä, että kun tämä mallas on mäskätty tässä, kun ensiksi on resepti suunniteltu, valtaa mitattu ja rouhittu, ja sitten alkaa se mäskäys. Se mäskäys on saatu viere irti siitä mäskistä, se menee keittotahtilaan. Täälläpä saattaa alkaa jo seuraava, eli siellä tulee jonossa perässä toi. Tämä niin kuin mahdollistuu nyt tällä hetkellä meillä, vaikka meillä on varmaan Suomen pieni, no en tiedä onko pieni, mutta yksi pienimmistä keittokalustoista. Kun meillä on vapaaehtoisia, pesuthan on yksi semmoinen tosi peemäinen juttu, mitä koko ajan tehdään ja joudutaan tekemään, ja siivoukset ja moni muu. Se helpottaa tosi paljon. Eli sen yhden päivän aikana saadaan aikaiseksi 2. Kovimmat panomiehet tekee 3:kin, mutta niistä ei puhuta tänään. Prosessi meillä on tosiaan käsityöläinen, mikä tarkoittaa sitä, täällä on panomiehiä paikalla, ja voitte heiltä myöhemmin kysellä, mutta tarkoittaa tosiaan sitä, että kaikki, joka ikinen meidän prosessissa tehdään käsin. Maltaat, jos katsotaan tätä, meillä maltaat, me rouhitaan käsin. Toki, siis ei veivata, mutta kuitenkin, monesti ne saa, kaikki malta, osa maltaista tulee valmiiksi rouhittuna onneksi. Mäskäys tehdään käsin, meillä ei ole siellä mitään motorisoitua, vaan se, ne oikeasti siellä melotaan käsin. Keittämistouhu, kaikki laskeminen, siivilöinti, ne hoidetaan käsin ja silmänvaraisesti, aistinvaraisesti. Kaikki, no viilennys taas, niin siinä me käytetään vastavirtajäähdytintä. En tiedä, kuinka se käsin tapahtuisi. Hiivaus, käyttäminen, kaikki nämä astioinnit, pullotukset, etiketit. Kaikissa ne pyritään tuomaan, jos katsotaan, niin pikkusen on ylempänä kuin tossa. Ja niin edelleen. Se on leimaavissa. Se, että kuinka pitkään tämä on mahdollista näin tapahtua, niin sitä en ihan tarkkaan uskalla sanoa. Jos pulloja rupeaa meneen kaupaksi enemmän, niin se voi olla, että jonkinnäköistä automatisaatiota siinä sitten tarvitaan. Meidän oluet on aina pullossa käyviä, eli vielä sekin siinä. Ei pakoteta ylimääräistä hiilidioksidia ulkopuolelta meidän tuotteisiin. Se me koetaan myös käsityöläisenä. Samoin meidän oluet pääasiassa on pintahiiva-oluita. Toki varmaan jotain lagereita koitetaan. Syy miksi? A, ne on maistuvampi ja B, ne on helpompia tehdä. Ja kun ne on ja myös nopeampi, ja se vaikuttaa meidän prosessissa. Meillä on tietyn kokoiset tilat vain olemassa. Ja se meidän suodattamattomuus tarkoittaa ihan oikeasti suodattamattomuutta, eli meillä ei ole mitään ulkoisia suodatinlaitteistoja. Meillä on toki se mäski, pätkä siellä mäski pohjalla, joka siivilöi sitä vierettä sitten kirkkaaksi. Samoin täällä keittokattilassa on humala, käytetään käpyhumalaa, eli oikeita humalaa, joka muodostaa kanssa lähtiessään ulos käymään tai käymisastia, niin se humala itsessään suodattaa pois kaikki mitä ei toivota, ei kaikkea. Tosi paljon me halutaan sinne mukaan niin myös sellaisia, mitä monet eivät halua mukaan. Meidän oluissa on yleensä pohjalla täällä pieni hiiva, tämmöinen kerros, joka tarkoittaa tosiaan sitä, että nämä eläviä pullossa. Ja esimerkiksi tässä vehnäoluessa, niin se luonnollisesti kuuluu ottaa mukaan. Toisissa oluissa, varsinkin vähän vahvemmissa, niin oluen maistoja ja nauttia itse on sitten halutessaan voi sekauttaa mukaan. Nykyään on
kaikenlaista tyylisuuntaa ja makusuuntaa. Hiiva tuo tosi paljon erilaisia makuja tuotteisiin. Me ollaan siitä, tykätään itse tästä tavasta tehdä olutta, että meillä on mahdollisuus myös sitten loppuvaiheessa valita, että se pystyy kaataa helposti, että se hiiva ei sieltä seuraa, tai sitten se pystyy helposti ottaa. Prosessista varmaan olette kiinnostuneet, että paljonko kestää. Skotlannissa kaveri, oluen tekijä sanoi, että se on 7 päivää, mutta ehkä meillä täällä pohjoisessa, sanotaanko semmoinen 3 viikkoa, että se hivelisi sitten vähän suuremman väestön makuhermoja paremminkin. Se tarkoittaa sitä, että on pääkäyminen muutamasta päivästä 5-6 päivää ja sen jälkeen tai ennen pääkäymisen loppua jopa voidaan siirretään toiseen astiaan, josta se sitten astioidaan ravintola-astiaan tai pulloihin. Ja sitten kypsytellään ja odotellaan valmistumista. Perusperiaate on se, että mitä vahvempi olut, sitä kauemmin sitä kypsytellään. Tai jos on pohjahiiva ollut, eli lager olut, niin sitä kypsytellään tosi kauan. Ja meillä kun ei nyt vielä ainakaan ole laagereita, niin meidän oluet viettää siellä viimeessä 2-5 asteisessa tilassa, niin tuosta 2 viikkoa. Jonka jälkeen ne lähtee sitten maailmalle. Mainittavia asioita haluan sanoa vielä meidän panimosta on tämmöiset, koska me koetaan olevamme tämmöinen lähipanimo, tykätään Tampereesta, tamperelaisuudesta, kaikista tämmöisestä lähiajatuksesta myös. Miksei meidän olutta voisi Helsingissäkin myydä, ei siinä mitään pahaa ole tietenkään. Mutta että me tehtäisiin yhteistyötä paikallisten muiden käsityöläisosaajien kanssa. Ja meillä on erilaisia hankkeita käynnissä. Meillä on muun muassa, mainittavana mä oon tuohon paperiinkin laittanut, niin kahviportteria hinkataan paikallisen Tampereen Pahtimon kanssa. Ja olisi tarkoitus tämmöinen saada talveksi aikaiseksi. Ja sitten tosiaan meillä on tänään saatte maistaa meidän oluesta tehtyä leipää, jossa on käytetty sekä olutta että sitten mäskiä. Paikallisen makujen laatuuni yhtiön kanssa ja niin edelleen. Myös tämä niin on semmoista ehkä meidän sitä innovatiivisuutta, mitä tässä haeskellaan. Tai on mukava toimia näin. Kaikki voittaa. Ehkä jopa se asiakaskin. Kulttuuri on meille äärettömän tärkeää, eli pyritään tiedottamaan ihmisiä oluen valmistuksesta. Meillä on suhteellisesti avoimet ovet. Siellä on käynyt tosi paljon tamperelaisia tutustumassa meidän tiloihin, osallistunut jopa näihin meidän oluentekosessioihin. Ja ne tapahtuu tietysti ohjatusti ja suojatusti ja sääntöjen mukaan luonnollisesti. Järjestetään myös tilaisuuksia, missä kerrotaan oluen valmistuksesta ja paistatetaan oluita ja niin edelleen. Kaikkea mitä olutkulttuuriin liittyy. Meillä Suomessa on hirvittävän vanha ja hyvä olutkulttuuri ja meidän tulee sitä tuoda esiin kaikissa mahdollisissa tilanteissa. Muistakaa nauttia sahtia ainakin kerran vuodessa, se on kulttuuri. Se mitä ja tapahtumat kanssa, niitä me pyritään pieniä tapahtumia järjestämään sitten. Oman oluen valmistaminen, tilaaminen on semmoinen, että tarjotaan tamperelaisille, tai miksei muun maalaisillekin, niin ryhmille, yrityksille esimerkiksi tarjotaan mahdollisuus rakentaa, tehdä oma olut. Ja se voi olla jopa niin, että pomo tulee tekemään alaisilleen oluen, ja se sitten nautitaan vaikkapa pikkujouluissa.
tai jotain muuta vastaavaa. Et pyritään niin kuin tämmöiseen, se on nyt mahdollista, niin pyritään tämmöiseen oman oluen tarjoamiseen. Tai sitten se voi olla meidän perustuote, joka otetaan omille etiketeille. Tämä on niin kuin kaikista yksinkertaisin tapa tietysti.